välipäivä tällä rukalla. Ei se nyt ihan jäänyt se ennen ilta siihen, mihin se viime veiloki lopetettiin. Tulee välipäivä oikeasti tarpeeseen. Kelkkaan pitää saada tänään kuntoon. Onko täällä mitään chanssia, jos täällä kohta tiputtaa yhden kelkan, niin korjata alusta sen? Kyllä me voidaan lainata teille hallitilaa. Nyt on kelkka taas kunnossa, osat paikoillaan ja tää ihan uskomatonta, että aina vaan etenee. Lähdetään jatkaa matkaa kohti Sallaa ja freeride-aluetta. Tästä tulee ehkä tän reissun siistein päivä, koska syvässä lumessa. Ai että. Ollaan Salla freeride-alueella, eli täällä saa ajaa missä vaan. Innostuttiin poikkaan kanssa vähän kilpailee, nyt meillä on skapatella. Meidän kilpailussa ei ollut kuin yksi yritys, eli semmonen pyöräytys. Pehmeässä lumessa, silleen kylkimyyryssä. Kun mä halusin näyttää Jerolle ja kameralle tempo, mitä mä oon reenannut koko matkan tänne saakka, niin sitten mä feilaan. Niin pääsen sitten rangaistuksena avaan. No ei se haittaa, huomenna jatketaan taas matkaa.